vähän tommosia omia aarteita. Tässä on 72 tämmönen pappa. Mä oon toinen omista tähän. Tässä on hauska, kun tässä on käsivaihde. Oon mitä lajellut tuossa pihatiellä, mutta 72 juhlamalli. Ei oo tullut sen enempää kilpiä laitettaisiin tuollainen Monarkin runko joskus mökiltä. Kaikennäköistä. Resetti on hauska toi. Tossa on tommonen niinku mopojalka, tuplajalka, tommonen vanha fillari ja noin valot ja muut toimii. Hauskan näköinen peli. Kyllä kaikkea romu pitää olla. Tää on mun mielestä hieno. Tää on vanha sodan-aikainen tämmönen kenttäradiolaatikko. Tässä on ollut kenttäradio käsittääkseni, jos se nyt ihan väärässä on, ja SA-hintti. Tähän sopii hyvin. Voisi tietysti vähän putsaillakin, mutta en tiedä. Pistetään tuohon vähän tommosia vanhoja soittimia, kun niitä on kertynyt, niin tästähän tulee tämmönen hyvä esittelyhylly. Kun löytyy näitä näissä on vaan osa näistä vanhoista radioista. Näissä on tää vahvistin mukaan. Laitetaan tohon noita ja sitten mun tämmösiä, jotenkin mä olen jostain hallinnut, niin Mersun vanhoja vetokelloja. Nekin sopii hyvin tohon. Heitetään toi johonkin tommonen hylly tuonne talliin. Hauskoja tommosia aarteja. Mitähän pitää aina olla. Kaiken näköisiä. Mä en muistanutkaan, että mulla on tämmöset komeet tämmöset sivupeilit, kun saa tohon vaikka Amazonin tohon lukasvajaan. Mä rupeaa olla enää muutenkin nää esimerkiksi täällä on näitä blokkarisoittimia kaikki, niin nää rupeaa olla osa semmosia vanhempia. Toi taitaa johonkin Mersukin ja voisi olla Possuunkin noit, niin nää rupeaa olla semmosia, vaikka olisi huonokuntoisiakin, näistä rupeaa saamaan rahaa. Näitä ei kannata kyllä heittää pois ja mulla on nyt lisää toi hyllys. Pistetään tonne esille. Mun mielestä nää on hauskoja tavaroja. Kaiken näköistä olla jemmas. No niin, nyt tuli vihdoin viimeihin. Mulla oli tommonen Fordin kori tommonen. Toi on tuolta metsästä haettu ja maanomistajan luvalle maksoi jopa 50 tuli tommonen. Se on pikkasen rapeisen, niin ihan hirveästi mä nostin sen tohon ja sit pistin näitä, kun tuli haettua näitä vanhoja öljykanistereja, niin semmonen kokoelma nyt on tässä ja pistin muuten Mossenkin tonne ylös. Mukavasti, täytyy vähän siivoilla tallia. Kaikkea romu on. Joku voi tunnistaakin, mutta sanoisin, että toi on tommonen 30-luvun Fordin koppa ja se nyt on tos ja mä otin noi puurakenteetkin mitä oli jäljellä, niin ne on tossa jemmas jo vähän, jos joku joskus haluaa jonkun tehdä, niin paremmin, mutta kyllä tosta ollaankin koristeena menee tää tallis ja Täytyy kuitenkin aina muistaa se, että se, kenellä on eniten romu kuolessa, niin se on voittaja ja se on pääasia tässä hommassa. Että tossa olisi muuten tommoset kivat 14-tuumaiset Volvo vanteetkin 240. Minkäs merkkistä noin niin olisit? Näinhän oli AP Tunaverkin vanteet, itse asiassa ruotsalaiset, vähän niin kuin tarvikevanteet ilmeisesti. Made in Sweden, niin lukee jo. Taitaa olla, kyllä ne 240 varmaan pitäisi käydä jo 14-tuumaiset. Ehkä vähän pienet, mutta no.